Joensuun Karting Center on ollut voimassa vuosia, että tällä paikalla on ollut vuodesta 2013 asti ja meillä on ollut nyt tämän vuoden maaliskuusta asti. Karttingratoja on Suomessa. Helsingissä tietenkin isossa kaupungissa on, Kuopiossa on. Kuopio on meitä nähden tällä hetkellä lähipaikka. Et onhan niitä ympäri ämpäri, mutta ihan tässä niinku Pohjois-Karjalassahan ei oo muita. Oikeastaan tää on niinku ikähaarukkaa ihan vauvasta vaariin, että ihan, kaikille. Jos ei ole pahoja selkävikoja tai pullistumia niskassa tai selässä, niin terveys ei kärsi, niin ihan kaikillehan tää käy. Kyllä se on se vauhti ja liikunta ja vauhdin hurma varmaan ja moottorien maailma kiehtoo ihmisiä. Niin hauskahan täällä on aina, kun ihmisillä on hauska, niin meillä on hauska.